Suurin osa tämän päivän pientalon rakentajista tekee talonsa puusta. Ja kaksikerroksisissa puutaloissa myöskin välipohja on totuttu tekemään aina puusta, mutta nyt siihen on kehitetty menetelmä, jolla tuo yläkerran lattia voidaan tehdä myöskin betonista. Ja tällä päästään parempiin äänen eristävyyksiin, parempaan paloturvallisuuteen, mutta myöskin parempaan lämmönvarauskykyyn. Kyseessä on liittolaattarakennejärjestelmä, jossa on yhdistetty betonin hyvä puristuslujuus, puun hyvä vetolujuus ja nämä eri materiaalit on yhdistetty toisiinsa puupalkeissa olevissa esipuristetuissa naulaluvien välityksellä. Ja näin on saatu liittorakenne, jolla päästään selvästi pidempiin jänneväleihin kuin tavallisella puurakentamisella. Ja sitä myöten saavutetaan selvästi suurempi lujuus, 2-3-kertainen lujuus sekä 5-10 kertaa parempi jäykkyys kuin perinteisillä puulattioilla. Lisäksi tämä rakenne mahdollistaa hyvin lattialämmityksen käytön. Massiivinen betonilaatta parantaa myös lattian lämmönvarauskykyä ja lattia voi pinnoittaa kukin haluamallaan pinnoitemateriaalilla. Lattia-asennus aloitetaan asentamalla määrämittaan tehtaalla tulleet puupalkit paikoilleen piirustuksen mukaan. Normaalisti nämä asennetaan 60 sentin jaolla. Tämän jälkeen asennetaan palkkien päälle poikittaissuuntaisesti kakkos-kakkosrimaat, jonka päälle sitten asennetaan sinkityt, teräspellit ja teräspellit meistetään uraraudan avulla läpi erikoisnaulalevyjen ja tämän jälkeen lattiarakenne on betonoitavissa. Normaalissa tapauksessa ei tarvita mitään erillistä raudoitusta, vaan pelti toimii muottina ja raudoituksena samanaikaisesti. Jos on kyseessä jatkuva rakenne tai sitten on porrasaukkoja tai muita läpivientejä, on suositeltavaa käyttää lisäraudoitusta, jotka tehdään rakennesuunnittelijan ohjeiden mukaisesti. Samoin jos hyödynnetään lattialämmitystä, käytetään teräsverkkoja kutistushalkeamien ehkäisemiseksi.